Sinä kutsuit minua nimeltä. Et sillä nimellä, minkä ihminen minulle antoi, vaan sillä nimellä, joka minulla oli, ollessani vasta ajatus sydämelläsi, Jumala. Miten pidätkin ihmislasta aarteen veroisena, vartioitset kuin silmäteräsi, vaikka muistat minut tomuksi. Miten kutsutkin minua rakastetuksi, siunatuksi ihmeeksi, silloinkin kun petyn itseeni, silloinkin sinä nostat, kannat ja pelastat. Miksi harmistuisit minussa, minun sieluni, kun sinulla on näin hyvä taivaallinen Isä? Miksi kantaisit häpeää? Miksi murehtuisit sydämessäsi? Olethan hänen tyttärensä, hänen poikansa, kallista hinnasta lunastettu. Maidaili Manna Kirsi Koskinen.